Tarkoitus herättää kuulia suuria tunteita, suuri tunteja kulittaa tunteita. Mietistellään sanoit, kun suus lähetään, niin ryhdytään. Kaikki kaiennuttaa, mutta vähempääkin tyydytää. Ja joskus säveltäänkin syyhyttää. Kun menneen ajan suuri lajan suuni jälleen ääni synnyttää. Kun lähdetään, niin nimeä jäljessäni kysytään. Siltikin riima vaikkei mikki kädessäni kysykään. Ei mitään teini villitystä. Idoli aineesta MC teini hillitystä. Nuori mutta peini silti.